Ei näistä tykymisestä ole niinku mihinkään. Tääkin on tämmönen rimpula. Kato nyt tätäkin. Kato. Siis vanhan kellarista löytyy paremman näköisiä miehiä. Joo, mutta armi on kuuma. No mut siis Dannyhän nyt on helvetin lahjakas. Musta se on semmonen elostelija. Danny? Mun vaimohan on ihan armi aavikon näköinen. Eikä ole. Kato vaikka. Ha, no älä nyt, olihan mä nyt nähnyt se, älä nyt viiti aina. No olen nyt molemmat naisia. Ehkä. Helsingin tutka, Finnair 405. Helsingin tutka, Finnair 405.